Moikka tyypit. Tiedätte ehkä, että minä tykkään sille strategiapeleistä, simulaattorista ja sen sellaisista ja retropeleistä. Ja sitten joskus ilmestyy retrokoneelle jotain sellaista, mikä koukuttaa minua aivan liikaa. Ja tässä on oikein hyvä esimerkki siitä. Balls like a frog. Voitaneen arvata vaikka, että pallot tykkää sammakosta. Commodore 64 peli aivan. Ihan ilmainen, kiva, pieni tällainen peli, joka on Zumaa kautta Zumas Revenge ja niin poispäin. PopCap Gamesin selaimille ja mobiileille ja maailman kaikille mahdollisille alustoille tehty. Kiva pieni pallon ammuskelupeli. Ja että tämä on hyvä. Täytyy sanoa, että tämä on ihan hirvittävän hyvä. Mä tein tästä jutun Retro Rewindiin myös, mutta minä en edes siinä kohtaa käsittänyt, että miten pahasti minä jäisin tähän pelin loukkuun. Ja edelleenkin loukussa. Tämä on ihan hirvittävän hyvä. Zumas Revenge klooni 64:lle toimii aivan älyttömän kivasti. On hyvin koukuttava ja minä olen todennäköisesti nyt tässä sählään ihan hirveästi, koska en pysty nyt puhuvessa pelaamaan tehokkaasti. Mutta näette, miten sieltä tulee palloja. Palloja pitää yrittää ammuskella niin, että saa vähintään 3 pallon jonoja tai sitten tehtyä esimerkiksi mukavia palloröykkiöitä niin, että kun siitä välistä ampuu, välin luo 3 pallon rykelmän, joka purkautuu, niin sitten sieltä molemmilla puolilla sivussa on samanvärisiä palloja. Joten tonne, jos ammuskelee nytten sinistä palloa, niin saattaisi käydä ihan hyvin. Paitsi nyt ei enää pysty ampumaan, koska toi toinen jono tuli siihen ja kohtahan tässä käy huonosti, mutta ei se mitään näyttää asiasta. Pääasia, että näette vähän mistä tässä pelissä on kyse. Tämä on siis aivan nerokas mainio setti ja parasta se, että vaikka tästä nyt on kaiken näköisiä ilmaisversioita olemassa ja on selainpeliversioita, konsolipeli, alepeliversioita ja on varmasti annettu kaikissa mahdollisissa pelipalveluissa ilmaispelinäkin, niin tämä 64-versio, tämä on ilmainen sen, kun käytte lataamassa, pelaatte emulaattorilla ja jäätte totaalisesti koukkuun, kuten minullekin kävi. Tämä nyt on vähän häpeällistä noloa myöntää, että olen hankennut tämmöiseen putzle action päättely pähkäilypeliin, mutta näin voi joskus kulkaa käydä. Itsehän en ole näitä Zumia koskaan pelannut, että tämä tuli minulle ihan nyt täysin tällaisena uutena tulokkaana koko tämä homma. Kyllähän nämä Match 3-pelit ovat tuttuja totta kai entuudestaan. Itse asiassa minulle tuli tästä eniten mieleen Puzzle Bobble. Alku tässä on sitä samaa söpöyttä ja tehdään 3. No niin, se pallo meni ihan mutta tehdään tällaisia 3 kuulan suoria. Totta kai Puzzle Bobble on pelinä maailman lähes söpöin. Olisiko se jopa söpömpi kuin itse emopeli? En osaa sanoa, että lohi... Ei, kyllä. Kyllä lohikäärmeet ovat söpempiä kuin sammakot. Lähdetään siitä, että lohikäärmeiden ihana lumo ei voi voittaa, mutta onhan tämä nyt kauhean nättiä tämäkin, että on tämmöinen mainio sammakko täällä keskellä ja pallot vierivät kohti ruudun, tai ei ruudun keskiosaa, vaan tuonne radan päätyä kohden. Jos ne pääsevät tuonne aivan perille saakka, niin näette, että siellä odottaa pääkallo, ja pääkallohan nyt todennäköisesti ei ole millään tavalla hyvä asia kenenkään mielestä. Voitte päätellä, mitä silloin tapahtuu, jos yksikin pallo pääsee pääkallon saakka. Silloin kaikkia itkettää.
Joo, minuakin kohta varmaan itkettää, koska te luulette, että minä olen aivan paska pelaaja, kun mä en pärjää tässä, mutta toisaalta sehän on täysin totta, minä olen aivan paska pelaaja. Tämän parissa on mennyt aivan liikaa aikaa, aivan liian monia kymmeniä tunteja, siis oikeasti kymmeniä tunteja. Välillä tässä on ollut muutamia sellaisia kenttiä, että mulla kesti yhteistä levelistä 2,5 viikkoa päivittäistä pelaamista ennen kuin minä sain pelattua sen. 2,5 viikkoa. Yhden pelin yhden levelin hinkaamista. Sitä en olisi osannut odottaa. En tästä pelistä enkä itsestänikään, että saattaisin jos tämmöisestä putslepelistä innostua näin paljon, mutta ihmeitä saattaa joskus tapahtua, kuten tälläkin kertaa. Ja mitenköhän nyt, ai miten hyvin sain ton hidastustoiminnon, joten jes, siinähän kävi sittenkin lopuksi aika hyvin. 5 minuuttia 23 sekuntia. Jos mietit, että mä oon joka päivä pelannut sanotaan 2-30 minuuttia 2,5 viikon aikana sitä yhtä kenttää ja itkenyt ja parkunut, niin tähän on mennyt tunteja. Ja kun se 64:llä pelattu, 64:n yksin peli, niin siitä ei tule mitään gamerscoreja, siitä ei tule yhtään mitään träkättävää yhtään minnekään, joten tätä voi pelata täysin rauhassa omaksi nautinnokseen. Ja se on hienoa. Eli se on valtavasti leveleitä, en nyt osaa täsmälleen sanoa, mutta onko niitä nyt yli 70 kappaletta ja näitä karttapohjia on aivan hulvattomasti ja tulee hyvin erilaisia reittejä nämä pallot ja välillä hyvin kenkkumaisia reittejä pitkin ja peittävät toinen toistaan. Peittävät reittejä ja sitten saattaa tulla kahtakin kourua pitkin palloja ja se pistää kuulkaa ihmisen aika koville. Nytkin tulee tommoset 3 vierekkäistä ränniä pitkin, kun näitä pääsee. Miksi on siniset? Tuolla viime tuli yksi sininen. Tämä on miellyttävän paljon taito- ja tarkkuuspeli. Ei tämä mikään on. No okei, onhan tämä nyt aivan hirvittävän paljon onnesta kiinni oleva peli, että minkälaisia palloja tuolta tulee. Siihen ei voi pelaaja vaikuttaa, ja joskus ne pallot ovat sitten aivan kertakaikkisen kenkkuja, ja olen aivan varma, että on välillä tilanteita, kenttiä, palloyhdistelmiä, joista ei vaan kertakaikkiaan ihminen kykene selviytymään. Mutta se on sitten, se on asia, jonka kanssa pitää elää ja jonka kanssa no, ei auta muu kuin parkua. Mennä sinne markkinoille ja itkeä siellä vähän sen, että taas kävi näin ja minua sorsitaan. Mutta sanotaan, että tämmöiseksi tosi kenkuksi ärsytyspeliksi, niin yllättävän hyvin tätä kuitenkin sietää. Vaikka kävisikin huonosti ja vaikka ei oikein hommat sujuisi, niin kyllä silloin tällöin käy vähän mieli kuumana ja on vähän paha sana pääsee suusta, kun homma ei suju, mutta minkäpäs sille voit. Tässä oli nyt pari tällaista mukavaa yhdistelmää. Sain läjättyä muutamaa isompaa komboa kasaan ja siellä vielä kaiken lisäksi tuli tollanen peruutustoimintokin, eli pallot lähtivät vierimään taaksepäin. Täällä on näitä 2 erilaista kivaa bonusta tuolla oikealla menenyt tuo ajan tai pallojen peruutustoiminto. Mitä nyt odotella, että saan oikean värisen nämyskän. Sieltähän se tuli ja nyt pallot lähtevät taas vierimään taaksepäin ja sain vähän lisäaikaa, mikä olisi ihan hyvä käyttää hyödyksi, vaikka silleen, että ei ammu näitä palloja aivan ohimaalista koko ajan.
mutta kuten todettua, se on minulta keskimääräisesti vähän liikaa pyydetty. Katsotaan, miten tämän kanssa nyt käy, osuuko. Siinähän tuli ihan hyvä peruutus taaksepäin, kiva kompa. Tuolla on hidastuspallukka odottelemassa. Ehkä saan sen kohta käyttöön. Siitä. Ja taas on vähän lisää aikaa. Mä pelaan tosiaan. Tämä on nyt emulaattorilla. Terminator joystickillä. Jos tiedätte, mikä Terminator joystick on, niin olkaa onnellisia. Tämä on hirveän hyvä tikku tähän peliin. No, pienet liikeradat, erittäin tarkka ohjaus. Jos melkein sanoin, että tämä on oikein tällainen Frogs Like a Ball e-sports ammattilaisen ohjain. Niin, ja uusien pallojen tulo on tyrehtynyt, eli nyt on enää vaan saatava nämä kunniallisesti kasaan ja pois kentältä, ja matsi onkin sitten voitettu. Tässä saattaa käydä loppujen lopuksi ihan hyvin. Saattaisi käydä, jos ei ampuisi noin paljon ohi. Mutta siihen auttaa tämmönen kiva tähtäin. Tähtäintä saisi olla paljon enemmänkin, mutta kyllä se peruutusnamiska, peruutuspallo, vakituspallo, kyllä se on kaikkein paras. Ja nyt näette, tuohon minä tein tällaisen pienen komban. Ja sieltä niitä palloja yhdistyy toisiinsa. Ja sieltä saa peruutuksen vielä. Ja aiku mukavaa. No niin, sehän alkaa olla kuulkaa arvon ystävät siinä. Noin, se on kuulkaa Balls Like a Frog. Pallot tykkäävät sammakosta peli Zuma klooni Commodore 64:lle ilmainen lataus. Ja on hyvä peli. On niin hyvä peli. On aivan liian hyvä peli. En suosittele missään nimessä, jos pidätte siitä, että teillä on vapaa-aikaa. Kiitos. Hei hei.